Morjesta vaan kaikille. Tervetuloa katsomaan uutta Champs-revuavailuvideota. Ja tässä videossa lähdetään avaamaan 95 revut. Mä olin tosiaan 84 rekossa, mutta 96 siis anteeksi. Mutta siis olin 84 ja 96 päädyttiin. Otin siinä pari häviöä ja sitten voitin tämän viimeisen peli 1-0. Oli aika tiukka peli vihusi ja supaili vähän lainapelaajikin kentälle. Ja no siis niin kuin näkee, niin molemmilla on aika pienet expected goalsit ja muutenkin aika nihkeet, mutta Alisson on siis kärräs meikä jengiä ja siis mä en ois saanut tätä ränkkiä ilman tätä pelaajaa. Rafinha, Rafael Diaz Beloli, siis aivan sairas kaveri. Siis ilman tota, niin mä oisin saanut varmaan joku 7 voittoa, 6 voittoa ja gameplay oli aivan helvetin paskaa. Siis mä en tiedä, näytöohjaaja on varmaan leipomassa, mutta siis mun vakaa ihan vitusti tää peli ja sit pingikin nousi välillä, että se nyt johtuu sit netistä, mutta ränkki fesse, kyllä mä oon siihen tyytyväinen, että saadaan ensimmäistä kertaa heropakka VL-revuissa, sitten saadaan parit tommoset pakat, 87 Untrade-pakka ja yksi totvipakka, 45 tonnia kolikkoi. Kyllä noin niinku sanotaanko, että kiellä paa ja voidaan näyttää tästä nyt vähän tehoja, niin Rafinhan teho 26 plus 22, tuossa on niinku rivalssia ja no itse asiassa siinä on muutama squadperli, kun mä jouduin ottaa pari punasta, että mä voitin pelejä. Esim. Rüdigerl mä otin jossain pelissä 87 minuutin punaisen, kun viho oli läpi ajossa ja no, voitin sen sitten, peli oli 3-2 mulle, niin oli pakko vähän taklata siinä. Ja Paradad on ollut ihan hyvä supersupi. Ja siis Crespo supasin muutamassa pelissä kentälle, niin tekikö jossain neljäs pelissä supasin ehkä kentältä, ja sitten niihin joku 5-6 maalia. Ja oli oikein loistava, mutta lähdetään availemaan, kuulkaa sitten revuja. Ja täällä on vähän pronssipakka metodi tehty, kuulkaas. Niin on kolikkoikin kertynyt tuossa vähän sen ylänurkkaa toki vielä revuissa. Nyt tuli 45 tonnia siihen vielä lisää, ja totvi on niin heikko, niin lähdetään avaa totvipakka heti alkuun, en jaksa tätä säästää, sieltä tulee joku nainen, se ei mikään volkautti oo, se on espanjalainen left midi liiga F-stä, kukas tää sitten on, no se on tää Rosa Otermin, mä otan tossa nyt vaan Kvitselle kolikokko, ei noin totvittu nousee tänä vuonna varmaan, kun niitä tarvii niin vähän, että ehkä joskus totsia aikaa, ja mä en sinne asti jaksa niitä säästää. Ja 82-10 on Stradaple, niin lähdetään avaamaan se tosta heti alkuun. Alta pois, tuleeko volkauttia? Tulee volkaut, okei, eli saadaan vähän kolikkoa. Se on Shao Cancelo, okei, varmaan ensimmäistä kertaa backkään tosiaan Shao Cancelon tässä pelissä. Ja tupla se ei kai ollut, enkä uskokaan, että olisi. No, 86 ihan ok, 85 muutamia. Joo, no kyllä olisi Nep kateellinen, kun saadaan muutama Arsenalin ja saadaan myös muutama Chelsea äijät ja saadaan Spursinkin ja herra, että mikä Lontoon paketti tää nyt oli. Noista saa vähän kolikkoja, mä en myy ainakin noi kaikki 84 plussat tosta, niin saa niistä sit vähän kolikkoja. Vähän kolikkoja tonne ylänurkkaan ja voitais sit varmaan lähteä avaamaan 81-15, ei oo mitään odotuksia tälle paketille, tuskin olisi walkoutia, näin. CDM sieltä tulee Portugalista, onks tää palhinha? No kyllähän se on, Guirassisto se Moments SP, se ihan ok, Giroudi tuli sieltä ja eipä täällä oikeastaan mitään hyvää ole tässä pakas vähän pienereitet fodderiin niihin totvipakkoihin, joita joka päivä tulee. Ja sitten 87, Rare Gold Players pakki, tosta rankki 6 tai 286 plussa, niin mä en tiedä onks tää parempi tää 187 plus, mut katsotaan, en tunnista kuka toi on, mut se on hollantilainen CM, se on Frenkie de Jongi. Ikävä kyllä tää on duplikeitti, mutta no, fodderia, paitsi että ei se ole duplikeitti, kun mulla on laitettu sille se kosmeettinen evoluutio. Tai kosmetic evo, niin silloin tää ei duplikeitti kyllä. Paljon Frenkillä arvoa, semmonen 30 tonnia, voispa ton myydä, niin ottaisin kyllä kolikot talteen, mutta fodderiksi ihan kelpoja. Onks mulla mitään preview-pakkaa täällä? Ei oo tällä hetkellä. Joten kai me sit lähdetään vaan avaamaan toi heropaketti. Mä en tiedä mitä Max 87 heroi siellä on. Voitais nopea katsoa nyt täältä niinku klubin kautta, että mitä 87 heroi siellä niinku on. Mä haluan nopea sen katsoa, että mitä tossa niinku voi tulla parhaimmillaan. Eli siitä voisi niinku tulla parhaimmillaan tyyliin. Kevel ja Brolin ottaisin ilomielin. Marquisio, Geroberto kelpais. Stam olisi todella loistava. Cole voisin ottaa, en tiedä menisikö tiimiin. Georges kelpaisi kuusi heron, niin haluaisin testata. Ture, totta kai Barsa. PPCn Cordobakin olisi ihan kiva toppari varmasti. Hamsik, ai että, olisi kyllä upea. Kingi, Matuidi molemmat kelpaisi. Capdevilla olisi hyvä leftbacki tonne Udogien tilalle, jota mä oon käyttänyt peli alusta asti. Bombastorki ehkä menisi Udogien tilalle. Ja
oikeastaan muuta ei sit varmaan oo. Gutilla ei riitä kyllä ja... No okei, Guvu Ramirez, Solarek, ne on kans ihan hyviä. Sekä sitten Kiino hyvä. Ja sitten toi Alovairan on ihan hyvä. Joten on tosi aika paljon pelaajia, jotka vois olla aika kivoja. Tosiaan evoluutioissa mennään tällä hetkellä siinä, että en oo tosiaan vielä Jamali tehnyt loppuun, enkä Torre ja sitten Playmaker Glow Up en ole aloittanut tähän, ilmeisesti saa ostettua sitä yhtä Barça Silveria, koska se ei pelaa enää Barcelonassa, niin sitä ei voi päkätä, niin sitten se pitäisi vaan ottaa, että semmonen saataisiin snipattuun, mutta en jaksa lähteä sitä snipaa, niitä on ollut niinku 4 päivää sitten viimeksi yksi marketissa PC:llä, niin ehkä mä vaan heitä sit siihen sen Ruben, jonkun, mikä se Rubenin sukunimi oli, sen Barça, joku 60 overall bronssi jätkän, mutta lähdetään avaamaan Base Hero Max 87 Single Player Pack ja lähdetään katsoa mitä sieltä tulee. Mä veikkaan, että tää on joku ihan paska. Se on Walkout, okei, kelpaa. Se on Campos. Onks tää 87? On. Ohojaa. Ohojaa. On sillä ainakin hyvä pace. Ja silloin Crossclaimer plussa. Tekeekö täällä vittu yhtä? Mitä? Sweeperkeeper plus plus. 170 senttiä. Eihän toi niinku pitkä oo. Mutta tää spessulappu oli siinä viime pelin lopussa ihan hyvä. Mut. Ei toi niinku oikein innostanut. Et siis mä sanoin, että ne ranki 6 revut on paremmat loukii. Et jos tota nyt vertaa tosta noin Alissonin, niin. No, aika tasaiset niillä on noi statsit ja... Niin onhan mulla tässä Stradaplen vielä kundet ja kaikki, niin on mulla nyt ihan hyvä malli. Ja tää on noussut melkein 20 tonnia toi kunde. Mitäs Alissonin hinta? Alissonkin on noussut joku 7-8 tonnia. Niin sitä olisi rahaa, jos haluaisi rahastaa, mutta mulla ei oikein oo right backia tai maalivahtia klubissa sit niinku silleen muuten jos miettii, niin ei tässä kyllä. No Walker olis. Onks muuta? Ei kyllä oikein. Ei kyllä oikein ole muuta sinne ja mä en oikein tykännyt Bellinghamista tänä viikonloppuna. Ei vaan jotenkin natsannu. En tiedä onko se sitten toi kankeus mikä tällä on vai mikä, mut ei toiminut kyllä hirveän hyvin. Tai sit se on tossa paskassa gameplaysta, että en siitä tiedä. Onko täällä mitään SBC:tä? Pakka SBC:tä tai muuta. Ei kyllä varmaan oo. Nyt kun miettii. Kuirassi tosiaan tuli tää ihan. No, ei se mikään hirveän hyvä lappu oo. Sitten Sissoko olisi hyvä, jos siltäkin ne evoluutio, että mä mietin, että pitäisikö se tehdä, koska taas oikeasti meiltä long ball pääs plussa. Tosi hyvä playstyle plussa. Ja tää voisi olla aika kova tohon keskikentällä, mutta toki sille ei oikein ole linkkejä, kun se pelaa tuolla championshipissa. Muuttu ranskalinkit, ja voisi se vaihtopenkillä tehdä. Ja mä en tiedä, refreshaako toi ikon pakka tänään sunnuntai-illalla, mutta ei mulla siihen kyllä ihan fodderia varmaan tarpeeksi ole. Et jos me mietitään mun fodder-tilannetta, niin miltä se näytti? De Jong, Campos, Palhinha. No ei näy kyllä ihan heropakkaa tehdä. Paljon se vaati se heropakka. Ja taas nopea. Eli tää on 130 tonnia. Tää vaati 86, 85, 84 jengit. Eli toi kyllä kallis oo. Ja mun mielestä toi refreshaa tänään. Näkyykö se tuo SPS? Jos se refreshaa tänään. Mä todennäköisesti en laita sitä kyllä tälle videolle enää. Mut se tulee sitten erikseen videolle. Sen pitäisi ainakin refreshantua tänään. Jos mä en ihan väärässä oo. Se nyt ei näy tossa. Paitsi et hetkinen. Tossa lukee 4 haurus, mutta tossa ei lue mitään. No silloin kun tää tuli, niin siinä lukee, että 4 päivän päästä. Tää tuli keskiviikon. Siihen 4 päivää 23 tuntia. Se on... tai 4 päivää. No joo, ehkä se refreshaa tänään, ehkä ei. Mut mä periaatteessa voisin ostaa kolikoilla ne tiimit valmiiksi, mitkä tää vaatii. Ja sit niinku vaan tehdä ton. Koska ei siihen menisi kuin joku 100 tonnia kolikkoja. Ja kun mä en tykkää käyttää kolikkoa muuta kuin evoluutioihin ja johonkin Untrade-pelaajia sitten tehdä SPC:tä sun muuta, kun mä en tykkää ostaa, niin kun sit niitä arvot tippuu, niin me voitais ehkä toi Gamble SPC kyllä melkein sit tehdä, jos se vielä uusiksi tulee. Joten pidetään se mielessä. Ja objektiveissa, no rushi en ole vielä pelannut noita, enkä tiedä. No itse asiassa kyllä mun pitää pelaa rushia, että mä saan tehtyä sen Jamalin. Joten ehkä mun pitäisi sitten lähteä taas varmaan rushia, kuulkaa grindaamaan, tai sitten kuvaa yksi Minecraft-video loppuun, mitä en ole vielä kuvannut. Joten eiköhän me sitten lopetella tää VL-revu-video tähän. Pisti ihmeessä videolla tykkäys, kommentoi alas, mitä sait
itse VL-revuista ja minkä ränki olette saanut yleisimmin tässä Fifassa nyt. Ja pistäkää se kanava tilaukseen, jos olette uusia täällä, ilmoitukset siitä vieressä päällä, niin ette missä sitten tulevia videoita, kun ilmoitukset tulee teille puhelimeen. Niin pitäkää ne ilmoitukset ja tilausnapit päällä, niin on sitten hyvä olla. Ja 500, 700, 500 tulee erilaisia spessuja, pysykää niistäkin kuulolla. Metsi kiittää kuittaa ja se on kuulkaa Rafinha. Hattutempun nimeen, morjes!